Tervetuloa mukaan TE-liven rekrylähetykseen. Esperi Care hakee joukkoonsa lähihoitajia, sairaanhoitajia ja hoitajia Uudenmaan alueella. Tässä lähetyksessä kuulemme tarkemmin näistä työnkuvista ja yksiköistä, joissa töitä on tarjolla. Voit osallistua meidän lähetykseen chat-ikkunan kautta, laita sinne kysymyksiä meidän vierailemme sekä kommentoi lähetystä ja anna palautetta. Katsotaan tähän alkuun Esperi Caren esittelyvideo. Mä haluaisin sanoa tämän alan opiskelijoille ehkä, että älä stressaa liikaa, uskalla ottaa riskejä ja lähde kokeilemaan jotain, mitä sä ajattelit, että sä et ois ehkä alussa lähtenyt kokeilemaan. Oikeastaan se avoin mieli, että eikä takertua niihin kuulopuheisiin, mitä on niin kuin ihan yleisestikin katsottuna tällä alalla, vaan niin kuin me ja kato itse, että siitä sen parhaimman tiedät sitten. Aikaisemmassa paikassa sä niin kuin katoat sinne massan mukaan, mutta tuolla meillä ainakin niin kuin esimies niin kuin vähän niin kuin katsoo, että kuka on vahva missäkin ja sitten nostaa vähän sitä niin kuin enemmän siihen. Esimerkiksi mä oon tosi liikunnallinen ihminen, niin mä saan tuoda sitä mun osaamista myös niin kuin sieltä puolelta esille. Me tehdään työtä myös todella asiakaslähtöisesti, eli me tehdään asiakkaiden ehdoilla meidän työtä. Kaikista antoisinta on se meidän asiakkaiden aitous, aito ilo, myöskin aito suru. Siellä niin kun me eletään hetkessä, iloitaan yhdessä ja myöskin surraa yhdessä. Meillä on tänään lähetyksessä mukana Esperi Caren rekrytointipäällikkö Johanna Nykänen sekä Hoivakoti Tilkan yksikönjohtaja Jenni Ryösä. Tervetuloa mukaan. Kiitos. Kiitos. Johanna, kerrotko aluksi lyhyesti Esperi Caresta ja sen toiminnasta? Joo, eli Esperi on yksityisen puolen sosiaali- ja terveysalan yritys. Tarjotaan asumispalveluita valtakunnallisesti eri asiakasryhmille. Eli meillä on yksiköitä ikäihmisillä, mielenterveyskuntoutujille ja kehitysvammaisille. Ja toimipisteitä meillä on tosiaan eri paikkakunnilla ympäri Suomen noin reilu 200. Lisäksi meidän konserniin kuuluu meidän tytäryhtiö Saaga palvelutalot, joita on noin 12 eri paikkakunnilla. Työntekijöitä meillä on tällä hetkellä noin 6 000 kaiken kaikkiaan, valtaosa sairaanhoitajia, lähihoitajia ja sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia. Ja avaatko vähän näitä teidän avoimia työpaikkoja täällä Uudellamaalla ja sitä, että missä tarkalleen ne sijaitsevat? Joo, no tällä hetkellä haetaan lähihoitajia, sairaanhoitajia, ohjaajia, virikeohjaajia, yöhoitajia Helsinkiin, Espooseen ja Vihtiin, muutamiin muihin ympäri kuntiin, mutta valtaosa Helsingissä ja Espoossa näistä, mitä tällä hetkellä haetaan. Helsingissä ehkä tarkempia sijaintia muun muassa Ruskeasuolla, Tattarisuolla, Lauttasaaressa. En kaikkia osoitteita muista tarkasti, mutta ympäri Helsinkiä. Ja kerrotko hieman Esperi Caren arvoista? Joo, Esperin arvot on lämminhenkisyys, luotettavuus, avoimuus, asiakaskeskeisyys ja tuloksellisuus. Meillä on tosin tällä hetkellä itse käynnissä koko henkilöstö ja meidän yritystä koskeva yhteinen arvokeskustelu, mihin osallistetaan koko meidän henkilöstöä. Meillä itse asiassa lanseerattiin viime vuonna tämmöinen Esperi Cafe-konsepti, mikä on meillä semmoinen toimintamalli, millä osallistetaan meidän työyhteisöjä ympäri Suomen keskustelemaan meille kaikille yhteisistä asioista. Ja nyt meillä näissä Esperi Cafe-keskusteluissa käydään nimenomaan keskustella meidän arvoista ja siitä, että onko niihin tarpeen tehdä tässä kohtaa jonkinlaisia muutoksia, onko ne edelleen ne, mitkä ohjaa meidän toimintaa vai mitä mieltä meidän henkilökunta ja mitä mieltä me ollaan. Ja tätä arvokeskustelua työtä tehdään tämä vuosi. Ja miten nämä arvot näkyy käytännössä teidän toiminnassa? No varmaan kaikista parhaiten siinä, että miten me tehdään päivittäistä työtä ja miten me kohdataan toinen toisemme, miten me kohdataan meidän asukkaat, asukkaiden läheiset,
Arvot on kuitenkin aina niitä asioita, mitkä ohjaa meidän toimintaa niinä hetkinä, kun ei ole tietyllä tapaa niitä kirjallisia sääntöjä tai muita. Ja jotenkin kaikista parasta olisi tietysti se, että kun meille tulee uusia työntekijöitä, niin ne kokee ne arvot käytännössä heti ensimmäisestä työpäivästä lähtien, että ollaan lämminhenkisiä toisiamme kohtaan ja arvostavia ja osallistavia ja läpinäkyviä meidän toiminnassa. No vaaditaanko hakijoilta jotakin tietynlaista koulutusta? Joo, no meillä on tosiaan valtaosalla sosiaali- ja terveysalan koulutus, varmaan lähihoitajan tutkinto, eli sosiaali- ja terveysalan perustutkinto on se yleisin koulutustausta, millä meille tullaan, mutta sen lisäksi työllistetään sosionomeja, fysioterapeutteja, toimintaterapeutteja, hoiva-avustajia, hoitoapulaisia. Ja erityisesti alan opiskelijat on ehdottoman tervetulleita eri vaiheissa opintoja myöskin. Ja avaatko hieman teidän palkkausta ja mahdollisia työsuhde-etuja? Joo, Esperillä noudatetaan yksityistä sosiaalipalvelualan työehtosopimusta ja palkkauksessa tietysti vaikuttaa paljon koulutustausta, aikaisempi työkokemus. Tietyissä yksiköissä meillä voi olla sen peruspalkan lisäksi tiettyjä lisiä esimerkiksi työn vaativuuteen liittyen tai muita erikseen määritettyjä lisiä, ja niistä kerrotaan tarkemmin aina kyseisessä työpaikkailmoituksessa ja rekrytointiprosesseissa. Ja mitä tulee työsuhde-etuihin, niin ehkä mitkä itse näen niin kuin Esperin isoina valttikortteina etuina on ehkä enemmän liittyy tietyllä tapaa niin kuin aineettomiin etuihin siinä, että meillä on hirveän ketterä yrityskulttuuri. Meillä kannustetaan ja tuetaan siihen, että me kouluttaudutaan osana työtä ja päästään etenemään uralla. Meillä huomioidaan työvuorosuunnittelussa työntekijöiden toiveita. Pyritään löytämään erilaisia työsuhdemalleja, miten työ on mahdollisimman joustavaa. Mutta sitten ehkä konkreettisina etuina, jos niitä ajatellaan, niin meillä on virike-etu käytössä vakituisille työntekijöille, City Shopparin etuja erilaisiin ostoksiin ja ravintolapalveluihin. Meillä on tietysti erilaisia kouluttautumismahdollisuuksia. Esimerkiksi vuoteen 2025 mennessä koulutetaan 2000 meidän työntekijävalidaatiomenetelmään. Sitten meillä on erilaisia palkitsemiskäytäntöjä niin yksilö- kuin työyhteisötasolla. Ja tietysti työterveyshuolto tukee sitten työhyvinvointia kokonaisuudessa. No miten teille voi hakea töihin? No meillä voi tietysti olla suoraan yhteydessä yksiköiden esimiehiin, niin kuin esimerkiksi Jenniin Tilkan osalta, mutta sitten meillä on ura.esperi.fi, ne on meidän viralliset urasivut, mistä löytyy kaikki meidän avoimet työpaikat. Sieltä löytyy myöskin avoin hakemusväylä, mistä voi jättää ihan avoimen hakemuksen. Jos ei ihan varma, mitä hakee tai ei just löydy sellaista paikkaa, mistä oli sitten kiinnostunut, niin voi jättää yhteystietonsa ja kertoa lyhyesti itsestään ja minkälaista työtä on etsimässä. Oikein paljon kiitoksia, Johanna. Sitten jatketaan Jennin kanssa. Sinä edustat Tilkan hoivakotia. Kertoisitko hieman paikasta ja sen toiminnasta? Joo, no Tilkka on tämmöinen reilu 100-paikkainen ikäihmisten hoivapalvelukeskus ja meillä on täällä 5 erillistä ryhmäkotia. Ja kaikki asukkaat ovat ikäihmisiä. Yksi meidän ryhmäkoti on erikoistunut tämmöisiin hieman haastavasti käyttäytyviin vanhuksiin ja yksi hoivakoti on sitten tämmöistä kevythoivaa tarjoava paikka. Ja onko teillä kuinka monta asiakasta Tilkassa? No, tällä hetkellä reilu 80, mutta meillä on mahdollisuus ottaa reilu 100 asukasta. Kertaatko vielä avoimia työpaikkoja, joita teillä Tilkassa on tällä hetkellä? Joo, no meillä on avoimia paikkoja sairaanhoitajalle, lähihoitajille ja virikeohjaajalle sekä hoiva-apulaisia kaivattaisiin vielä tiimiin mukaan. Ja minkälainen voi olla työntekijän tyypillinen työpäivä Tilkassa? No, työpäivä koostuu aika paljon siitä ikäihmisen perushoidosta ja arjen järjestämisestä ja paljon tehdään viriketoimintaa ja yhteistyötä muun muassa omaisten kanssa ja moniammatillisessa tiimissä, että meillä toimii myös virikeohjaajia ja fyssareita täällä, niin semmoista perusarkea ja elämää ikäihmisten hoivakodissa. Minkälaista palautetta olette saaneet työntekijöiltänne? No, tosi hyvää palautetta ollaan saatu, että meillä on muutamia työntekijöitä nyt palannut takaisin meille töihin, että on käyneet muilla työnantajilla vähän katsomassa muita työpaikkoja ja halunneet sitten palata meille ja sanoa, että ovat tosi tyytyväisiä ja haluavat tulla takaisin.
erityiskiitosta saadaan siitä, että meillä pystyy vaikuttamaan niihin omiin työvuoroihin, että pystyy hyvin sitten arkea ja työelämää sovittamaan yhteen. Ja kerrotko lyhyesti oman polkusi alalle? Joo, no olen valmistunut sairaanhoitajaksi vuonna 2011 ja tein sitten pitkään erikoissairaanhoidon puolella töitä. Sitten valmistuin terveystieteiden maisteriksi vuonna 2016 ja sitten siirryin Esperille 2018 tänne Tilkkaa-yksikön johtajaksi. Täällä viihdyn edelleen. Mikä on työssäsi parasta? No varmaan ihan työn monipuolisuus ja ne kaikki kohtaamiset asukkaiden ja omaisten ja työntekijöiden kanssa ja ehkä semmoinen niin kuin hyvä tiimityö ja semmoinen tekemisen meininki täällä Tilkassa. No, miten, jos teille Tilkkaan hakee töihin, miten haastatteluprosessit etenevät ja onko jotain tiettyjä hakukriteereitä? Joo, no tietyt hakukriteerit on tietysti joko lähihoitajan tai sairaanhoitajan tutkinto, jos niihin hakee, ja sitten toivotaan, että olisi lääkeluvat suoritettuna. Toki ne pystyy suorittamaan myös meillä ja hygieniapassi pitäisi olla. Ja haastatteluprosessit tällä hetkellä menee niin, että meidän rekrytointikoordinaattori sieltä katsoo hakemuksia ja sopii haastatteluja minulle eli yksikön johtajalle. Ja minä sitten haastattelen hakijat ja ilmoittelen sitten valinnoista hakijoille. Minkälainen tyyppi mielestäsi pärjää tällaisessa työssä? No, ihmisläheinen tyyppi, joka on positiivinen ja haluaa kehittyä omassa työssään ja myös kehittää sitä itse työtä. Mutta ehkä näen tärkeimpänä semmoisen niin kuin positiivisen asenteen ja ihmisläheisyyden. Kiitoksia paljon, Jenni. Katsotaan seuraavaksi meidän chat-kysymyksiä. Täällä Minna kysyy, onko työ yhdessä yksikössä vai kiertävää? Otatko Johanna vaikka tämän? Nyt Johanna, me emme kuule sinun ääntäsi. Katsotaan. Pahoittelut, mä laitoin lykistyksen pois Jennin puheenvuoron ajaksi. Joo, hyvä kysymys. Tosiaan meillä on paljon yksiköitä Uudellamaalla ja PK-seudulla, joten molemmat on periaatteessa mahdollisia. Että jos on kiinnostusta kiertää useammassa yksikössä, niin mahdollistetaan kyllä sitäkin. Jaakko kysyy, miten paljon mahdollisia yövuoroja? Otatko vaikka Jenni tämän? Joo, no meillä on pääsääntöisesti vakituiset yötyöntekijät, mutta toki hekin ovat vapaapäivillä ja lomilla. Ja silloin pystyy sitten halutessaan tekemään myös yövuoroja, mutta pääsääntöisesti meillä on 2 vuorotyötä. Ja Riitta kysyy, millaisia kielitaitovaatimuksia on hoivatyöhön päästäkseen? Johanna. No edellytetään sujuvaa suomen kielen suullista ja kirjallista taitoa, että pystyy olemaan vuorovaikutuksessa asukkaiden ja läheisten ja lääkäreiden ja muiden kanssa. Virallinen vaatimus taitaa olla B1 vai B2 taso tällä hetkellä. Oikein paljon kiitoksia chat-kysymyksistä ja kiitos kaikille katsojille sekä meidän lähetysvieraillemme Johannalle ja Jennille. Jos sinulle vielä tulee jotakin kysyttävää, voit tämän liven päätettyä hetken aikaa vielä laittaa chattiin kysymyksiä. Vieraamme vastailevat niihin. Ja tämän lähetyksen tallenne löytyy meidän YouTube-kanavaltamme Uudenmaan TE-palvelut sekä www.telive.fi-sivuilta. Seuraava lähetyksemme nähdään heti tänään kello 13. Silloin on vuorossa rekrykoulutuslähetys ja mukana on Hyyria ja Perustava Oy. Nähdään silloin.